Okei, ja tämän. Mikäs tämä olikaan? Totuutta ja tehtävää. No niin, aloitetaan. Mä voin aloittaa. Rose. Niin. Totuus. Vaiko tehtävät? Totuus. Ootko ikinä ollut ruokadeitillä? Ruokadeitillä? Joo. Miksi? En kerro enempää. No okei. Pitbull? Joo. Totuus vai tehtävä? Otetaan tehtävä. Sun pitää mennä pelottamaan Auroran sisko. Helena. Ei voi totta. Joo. Se varmaan pelästyy kahdesta teiltäkin. Niin. No, mä menen. Okei. Pois tehdä. Moi, mies. Moi. Sä oot outo. Ja. Seuraavaksi. Check. Joo, mä otan sen totuuden. Okei. Kuinka tyttöystävä sulla on ollut? Mulla on ollut ehkä 20. Wow. Hei, oikeesti. Niinpä? Niin. Okei. Rusku. Totuus vaiko tehtävä? Mä otan tehtävän. Sun pitää laittaa musiikki. No sehän passaa. Otetaan hetki. No niin, otetaanpas hieman musiikkia. Se pitäisi tulla ihan pian. Otetaanpas, minä menen laittamaan sitä kovemmin. No niin, nyt se on hyvä. Joo. Okei. Se jäi rusku. Aurora. Niin. Totuus vai tehtävä? Mä otan totuuden. Mitä vois kysyä? Onko sulla, mitä noloja juttuja sulla on ollut tänä vuonna? Voi ei. Esim. Se, että mä käytin väärää kynsilakkaa ystävänpäivänä. Mä käytin mustaa ystävänpäivänä. Onko se sun noloin juttu? Niin. Sitten se, kun Kristen nalas mun pyjamapileissä. No mitä se teki? Se heitti mua poppareille ja sitten mun silmät alkoi vuotaa. Ja mun iho oli ihan niinku, mun piti pestä sitä viikkoja. Just. Niin. Nyt. Pitbull. Joo, mä otan totuuden. Okei, totuus. Mitä sä yleensä laulat suihkussa? Mä laulan Duck Songin.
Että tosis. Joo. Mä tykkäsin tällä laulaa. Okei. Jack. Joo. Totuus vai tehtävää? Mä otan tehtävän. Sun pitää pussata tästä huoneesta jotakuta. Tuupas tänne, Aurora. Ei! Sori, Rusku. Onko pakko? No ei edes huu. No paskelle. No okei. Tuupas tänne kaverit. Okei, sitten on mun vuoro. Rusku. Tehtävää tällä kertaa. Sun pitää mennä halaamaan Auroran äitiä. Mitä? Joo. Hei neitihuolto. Ai hei, kukapa sinä olet? Sinä olet varmaan se Auroran kaveri. Joo, olen. No, mitäs sinulla asia? Saisinko mä holin? Joo, tietysti saat. Ja tuo taitaa jo riittää. Voit mennä. Kenen vuoro se jäi? Se jäi Ruskun. No, Aurora. Niin. Totuus vai tehtävä? Mä otan tehtävän. Sun pitää juoda 2 mukillista Coca-Colaa. Ei, mä en halua. Et kai sä oot dietillä. No en. Toivottavasti. Hyi Aurora. Hyi. Älkää kiusatko. Pitääkö mua jo oikeesti juoda nää? Joo. Okei, sit Aurora sun vuoro. Jack. Joo. Sun pitää... Ai joo, totuus vai tehtävä? Mä otan totuuden. Ketä se sun yksi tyttöystävä oli, joka nolasi sut siellä bileissä? Ja kuka oli se tyyppi, joka oli se ihme ukkeli, ihme nakuna? Eka Victoria oli ihan okei, mut se nolasi mut, koska se luuli, että mä ja mun serkku oli yhdessä, vaikka ei oltu. Ja sitten se ihme ukkeli oli mun ukki. Ukki, totta lisääs. Joo. Sun ukki nakuna. Joo. Sitten laittoi heti vaatteet, kun se tajusi, että se oli naku. Just, okei. Okei. Rose. Totuus vai tehtävä? Otetaan nyt se tehtävä. Sun pitää mennä sulkea toi telkkari ja laittaa se taas päälle. Ja vaihtaa kanavaa. Okei. Hei! Se oli mun ohjelma ja mun telkkari. Sä et siihen koske. Ai sori.
Vaihdan pakaskalana vaan. Hei, se oli mun istumapaikka. Ai, oli. On ihan sama. Tyhmä. No, joko oot syönyt ne Coca-Colat? No ihan kohta, mutta en ihan vielä. Mä kostan täällä sulle vielä rusku. Okei. No niin, sitten Rosen vuoro. Ok. No. Pitbull. Jep. Sun pitää mennä halaa Auroran äiti. Ei. Itse pelottaa, että mun äidin piva. Ei voi mitään. Hei, rouva Holder. No hei poika. Minulla olisi teille kysyttävä. No, mitäs kysyttävä sinulla on? Me pelataan yhtä peliä, minun pitäisi halaa sinua. Ai jaa, no. Okei. Oletpa sinä pehmeä. Ja nyt irti, kiitos. No niin, nyt mä aivan. Olen kyllä täyttänyt, jos joku haluaa vielä juoda. No joo, au. No niin, kenen se jäi? Pitbullin. Joo. Jack. Joo. Totuus vai tehtävä? No tehtävä. Sun pitää ottaa Auroran panta ja laittaa se sun päähän. Okei. Ei! Anna. Mennä. Löydä mua. Anna. No, laina sit. Ai vitsi, mä oon tyttöväinen. Todella. No niin, nyt sehän on mun vuoro. Älä puhu noita ärsyttävää. No niin, nythän Aurora Holt. No mitä? Totuus vai tehtävä? No mä otan sen vaikka totuus. Oletko ikinä ollut kutsuillani? Tai niin laulanut mitään suihkussa? En ole kutsuilla ollut, mutta olen laulanut kuitenkin suihkussa. Okei. No niin, muuva. Rose. No, mä otan vaikka sen tehtävän. Sun pitää laulaa tää biisi. No okei. En mä halua laulaa. No okei. No niin. Vuoro. Rusku. Totuus voi tehdä. No. Mä otan vaikka sen tehtävän. Sun pitää. Mitäs sun pitäisi? Mitä mun pitäisi tehdä? En mä keksi. No. Sun pitää halaa tästä huoneesta jotakuta. No, okei. Pitbull, Meta ja Batch. Noin. Hyvä. Kuntiohommia. Kuinka kauan mun pitää siellä päässä? Niin kauan kuin haluat. Ja niin kauan kuin se on sulle niin sopiva. Voi kun sä et säpä. Nyt se on Pitbull
Eiku hetkonen, kenen vuoro se on? Eiku mun vuoro. Ja mä en keksi. No vaikka Aurora. Joo, tässä ollaan. Sun pitää... Sun pitää pussaa jotakuta tästä huoneesta. Huulilla. Tää? En. Joko. Noin. Joo, tämä alkaa pian huupilla, mutta me pelaamme vielä. Ja kenen se jäikään? Aini on minun. Rose, totuus vai tehtävä? Otetaanpas nyt totuus. Kuinka paljon vaatteita sulla on? Mulla on... En mä osaa sanoa. No. Kuinka paljon kynsilakkoja sulla on? Ainakin 10. Oho. Ei tytön aina pitää olla täydellinen. Pitää. Ihan sama. No, Rose sun vuoro. Totuus vai tehtävä? Mä otan... tehtävän. Sun pitää heittää noit popcorneja ton Auroran siskon päälle. Ei yhtään niin noloa. Saat sit velkaa, jos äiti sut tuo. Hei, taas on sulle popcorneja. Jee! Äiti vaan popcorneja äiti. Pois, mene pois. Ai. Mä maksan sulle tarpeeksi vielä. Pidä popcornis. Ai. Ja meidän ohjelmamme alkaa pian hiipua. Mutta voitte mennä leirille katsomaan uusia juttuja. Mutta niitä kuitenkin tulee lisää. Elikkä hyvää uutta vuotta kaikille. The Essential New Tune.